Hei! Moi! Moi! Me ollaan keskellä metsää. Päätettiin tehdä teille videopostaus ja me ollaan sisällä, täällä ei ole sähköä, joten meillä on tämmönen onneton lamppu, millä me yritetään saada itsemme näkyviin. Se on otsa-lamppu vielä kaiken lisäksi. Meillä on Joo. takana on takka tuli laavassa. Lämmittää kylläkin kivasti. Joo, lämmittää selkää. Me ollaan ihan kalirottia kaikki. Ja meistä huomaa täällä taas tämän meidän Sosiaalisuus, eli meidän antisosiaalisuus siis. Eli me Korona- ollaan 300. Kaikki muut 15 retkellä oli ja on pihalla. Anteeksi 18, koska 17 ohjaajatkin on ulkona. Ja me 3 ollaan täällä mökin sisällä angstaamassa keskenämme. Mutta emme kyllä oikeastaan angstata, koska Täällä on Tarzan liane ja siinä voi keinuamaan. Ja meitä ei yksinkertaisesti kiinnosta mennä tuonne pihalle noiden, jotka on innostuneita tästä asiasta kanssa. niin. Koska ne on oikeasti ihan fiilareissa. Anteeksi, mä syön tässä. Tosiaan tämän retken pääpointti on ehkä tässä Syödä. nyt syödä. Syöminen. Me ostettiin paljon ruokaa ja meidän pitäisi mennä nukkumaan tuonne pihalle telttaan. Siellä on kylmä. Ja me ei olla käytykään siellä teltassa sisällä, koska meitä ei kiinnosta mennä sinne. Ja ajatus on se, että me ei mennäkään, koska me ajateltiin jäädä tänne sisälle salamähkäisesti. Mikä? Vihkaa. Niin. Ja ajateltiin, että me ollaan täällä niin pitkään, että muut on jossain tuolla teltoissa ja me jäädään tänne. Niin, pesemään hampaita leikisti. Ja käymään tuohon nukkumaan tuohon kerrossänky ylös. Äitikin soitti mulle ja sanoi, että sä voit tulla hakemaan meidät täältä, jos me ei haluta olla täällä. Niin mä yritin jo siihenkin vedota, mutta ei se sit ihan mennyt niin kuin elokuvissa. Joo. Mutta onneksi meillä on Toisimme. Kauppisen Juho, joka sanoi meille juuri, että Voimme käpertyä toisimme. ja se oikeasti auttaa. Auttaa, joten käpertikäämme toisiimme. Me voidaan onneksi nukkua aina lusiikassa. Tyttöjen kanssa 300. Kyllä. Kyllä. Tämän päivän miete on, että metsässä voi olla ihan hauskaa. Metsässä. Ollaanko oikeasti sitä mieltä? Ei. Joo, mutta se on päivän sana.